tehdä kaiken oikein. Kuljen hiljaa vasta tuuleen. Annan kaikkeni tähän hetkeen. Silti jokin aina särkyy uudelleen. Rakennan toivoa pienistä paloista. Pidän kiinni vaikka kädet väsyy. Mutta joka kerta kun luulen selviäväni, tie katoaa ja maa jalkojen alta häviää. Ja kysyn itseltäni uudestaan, missä kohtaa menin väärään suuntaan. Mut mä nousen taas, vaikka kaadun 100 kertaa. Sydän huutaa, vielä yks yritys vaan. Hei! Mä en luovuta nyt, vaikka kaikki menis pieleen. Jos kaadun 100 kertaa, mä nousen 100 kertaa uudelleen. Peilistä katsoo joku väsynyt, mutta silmissä palaa vielä liekki. Ehkä pienempi kuin ennen, mutta tarpeeksi näyttämään tien eteenpäin. Joku sanoi, että joskus riittää, että ei luovuta tänään. Vaikka maailma tuntuu raskalta ja kaikki ovet suljetaan.